Tässä tuli esiin kilpailutilanne aurinkosähkön kanssa ja siirrytään aurinkosähköön varmaan kilpailutilanne keskenään. Lämpöpumppumiehet sanoo joskus, että heitä ei mediassa ymmärrä, että aurinkosähköä kun tekee vähänkin, niin pääsee heti mediaan. On hyvin kateellisia näille ihmisille, mutta mikä tämän aurinkosähkön tilanne on? Leikviimistä on hyvä. Terve. Tilanne on se, että jos 6 vuotta sitten olisi kysytty, kuinka vastaan tehdä aurinkosähköä, niin voisin sanoa, että nyt se asia on pikkasen rullannut eteenpäin. Isoin tekee on tietenkin se, että paneelin hinnat on laskenut hirveästi ja järjestelmät on jo sellaisenaan hyvinkin kannattavia. Siitä ihan lyhyenä aasisilta oikeastaan siihen, että kaupungilla on iso määrä kiinteistöjä ja paljon kattopintaa, alueja, kouluja, liikuntatiloja ja muuta rakennusmassaa, niin kaupungilla on se erittäin hyväkin mahdollisuus siirtyä merkittävästi aurinkosähkökäyttöön, mikä sitten taas aika hyvin tämän tyyppisissä rakennuksissa pelaa yhteisen kulutuksen kanssa. Tässä hallituksessa oli, että aurinkosähköä kannattaa kuluttaa kohteessa henkilön verkkoon, niin yleensä näissä julkisrakennuksissa sähkön tarve ja aurinkosähkön tuotanto on hyvinkin samanaikaisia. Sitten toinen tekijä on tietenkin kuluttajat. Meilläkin tällä hetkellä myyjät juoksee ja asentajat juoksee omakotitaloja pääkaupunkiseudulla, asennetaan niin paljon aurinkosähköä kuin vaan keritään. Siellä on kuitenkin iso potentiaali, joka on vielä hyödyntämättä. Eli tässä nyt ehkä jo vähän käytiin niitä asioita läpi, että voisiko kaupungin kiinteistövero olla yksi sellainen porkkana, jolla yksityinen kuluttaja saataisiin investoimaan. Myöskin kaupungilla on paljon vuokratontteja, jossa on siis pieni taloja, jossa on mahdollisesti ehkä vuokran alennuksilla mahdollisuus kannustaa uusiutuvan tuotantoon. Mikä on kaupungin näkemys siitä, että miten saataisiin julkisiin rakennuksiin aurinkosähköä suht nopealla aikataululla merkittävästi lisää? Tähän heittona ja kommenttina tietenkin alan toimijana, niin toivoisin, että kaikkea tätä kasvua aurinkosähkön tuotannon osalta ei vietä sinne Helenin suuntaan, vaan myöskin meidän pienemmillä toimijoilla olisi mahdollisuus päästä tähän talkoisiin. Kiitos. Minäkin toivon, että pienemmät toimijat myös pääsevät niihin talkoisiin mukaan. Kaupungin kannalta tietysti se on pakko sanoa, että pikkasen haasteellinen. Meillä on oma energiayhtiö, jonka tuloksesta me jokainen helsinkiläinen nautitaan aika merkittävästi myös. Me halutaan tietysti kilpailukyvystä pitää huolta, mutta se ei estä sitä, etteikö voitaisiin ehdottomasti pohtia niitä keinoja, että millä esimerkiksi kaupungin kiinteistöihin voitaisiin saada aurinkoenergiaa ja paneeleita tulevaisuudessa huomattavasti enemmän. Se on just näin, niin kuin täällä on todettu monen kertaan, että aurinkosähkö kannattaa hyödyntää siinä kiinteistössä, kiinteistön sähkökulutusta vähentämään, ja silloin meillä on merkittäviä isoja tietysti kiinteistöjä, missä sitä voitaisiin lisätä. Kiinteistöverohan ei siihen sitten toimi, kun on kaupungin omia, yleensä vuokramaalla ei pitäisi miettiä muita mekanismeja, ja kyllä siinä silloin yleensä tämmöisessä julkisessa omistuksessa olevien kiinteistöjen, että sehän omistajaohjausaste. Eli it's called politics, niin kuin joku sanoi, että sillähän sitä määritellään sitä tahtotilaa, että millä näitä asioita saadaan eteenpäin. Mielestäni se, mä ymmärsin, että tässä ilmastostrategian tiimoilta on nyt selvitetty tämä kattopintala, että siellä tiedetään aika hyvin käsittääkseni nyt myös, että minkä verran meidän julkisissa kiinteistöissä, eli kaupungin omissa kiinteistöissä sitä kattopintalla olisi hyödynnettävissä. Sitten hieman vitsailen siinä vaiheessa, kun se Finlandia-talo oli tuossa esillä, niin siinähän oli se hieno hanke, että korvataan se marmori sieltä paneeleilla, katsotaan mitä Alvar Aalto-säätiö sanoo siinä vaiheessa, ja saataisiin värikäs Finlandia-talo, jos jokainen saisi vielä määritellä sen paneelin värin siinä. Ja siinähän olisi voinut tietenkin käyttää kotimaista paneelia. Taisi mennä kiinalaisen. Kyllä, niin taisi mennä. Joo. Sitä en tiedä, miten se hankinta on tehty siellä. En osaa siihen sanoa yksityiskohtaisesti. Varmaan just näin, että tavallaan meidän pitää määritellä se
laskennallinen hyöty tietysti siitä ja sitten katsoa, niin kuin, että onko se kaupungin kannalta niin kuin, taloudellisesti järkevää todennäköisesti osoittautuu koko ajan järkevänsä paneelien hinta laskee. Sitten vaan niin kuin, tehdä päätöksiä ja linjauksia siitä, että lähdetään tekemään niitä meidän julkisiin kautta. Ja sitten tavallaan niin kuin sä sanoit, sanoin, jos olemme täysin väärässä, niin välttämättä tämä ei tällä hetkellä tarvitse hirveän paljon tukijärjestelmiä, koska tämä vetää jopa hyvin, jos omakotitaloihin asennetaan kovaa vauhtia ja muuta vastaavaa. Tämä on jo tavallaan niin kannattava paneeli ja hinnat on sellaisia, niin silloin meidän ei kannattaisi, jos markkina vetää jo hyvin, näitä tehdään, niin kannata lähteä rakentamaan sitten erillistä tukijärjestelmiä. Sitten on tilanne erikseen, että niin kuin jos jossain vaiheessa osoittautuu toiseksi. Kiitos. Minulle Tampereella on käsittääkseni yhtäkkiä muistan, että siellä on minun mielestä jonkunnäköinen tämmöinen kiinteistökohtainen tukijärjestelmä liittyen onko maksualennuksia tai johonkin tällaisiin, joka ei ole kuitenkaan kiinteistöveroa, kun siinä on lähdetty veksilaamaan kiinteistöveroa, vaan nimenomaan tarvittaisiin kaavoitusmaksuihin tai jonkunnäköisesti. Joo, rakennusluvassa sai alennusta. Eli meillä on myös sinänsä muualla Suomessa katsottavissa näistä hyviä käytäntöjä, joissa aikaisemmin puhuttiin, joita voi myös Helsingissä käydä läpi, että olisiko meillä siinä jotain opittavaa. Mutta julkisesta rakennuksesta puhutaan, se on silloin ihan meidän päätös. Sinne tulee niitä aurinkopaneeleita, me päätetään poliitikkoina, että sinne tulee niitä aurinkopaneeleita. Ja mielestäni näitä päätöksiä pitäisi tehdä huomattavasti enemmänkin. Vähän jotenkin aina kun näistä asioista linjataan, silloin kun itse asiassa tehtiin tätä Helen selvityskirjausta, niin myös siinä tehtiin tuosta etsivä aurinkosähkökirjaus, jolloin joka kerta kun puhutaan näistä julkisista rakennuksista. Tuntuu, että siinä kohtaa kun niitä poliittisia linjauksia tehdään, niin nämä asiat meillä kirjataan, mutta että ne lähtevät niin sen jälkeen aidosti oikeasti liikkeelle. Siinä kunnianhimotossa tuntuu olevan aika lailla liian matalalla. Mielestäni olisi hyvin hyvä tavoite, että 10% kattopinta-alasta on paneeleja täyteen, että siitä lähdetään ja se pitää sitten suunnitella sille, miten se toteutetaan. Tämä siitä ei ole oikeasti mallinnettu meidän kaupungin kattopinta-alaan ja muutakin pinta-alaan ja ymmärtääkseni tämä tulee olemaan ihan avointa dataa, että se on sieltä kaikkien käytössä, jotta kaikki saa katsoa, että minne niitä paneeleja kannattaa rakentaa ja jos on se omaakunut siinä kunnolla, niin tämä on mielestäni täällä listassa myös sellaista, mitä pitääkin tehdä. Eli kartoitetaan se, että missä sitä on oikein. Ja mihin niitä aurinkopaneeleita kannattaa laittaa ja sen jälkeen pistetään tämä tieto kaikkien ihmisten saapua, niin meistä on todennäköinen oikein. Hyvä, että täällä on vaan sellainen sitten. Joo, mä näen vähän tuon. Makarin äskeisen puheenvuoron kiinni sillä lailla, että tämä todellakin on merkittävä tämä kattopinta-alojen kartoitus ja niiden paljastusolosuhteet ja kaikki muut vastaavat, joita siihen tulee otettavaksi huomioon, joka antaa perusteella sitten muutenkin näiden laskelmille. Lisäksi ainakin jossain määrin meillä on sellaisia tasakattoisia rakennuksia, joissa ne paneelit ei edes vaikuta kaupunkikuvaan, että se tietysti jos joku viistokatto pannaan paneelille, niin se saattaa vaikuttaa, mutta ei olekaan välttämättä. Ja tietysti jossain kohdassa saakin vaikuttaa kaupunkikuvaan. Sikäli kun puhutaan julkisista rakennuksista, niin kaupungin omassa rakentamisessa ja ehkä jollain menettelyllä saataisiin myös valtion rakentamisessa, niin ainakin uudisrakennuksissa ja peruskorjauksissa, niin olisi hyvin tarkoituksenmukaista aina selvittää, että samalla tämä energiaratkaisu, ja miksei näitä tässä aiemminkin puhuttuja aurinkolämpöä tai maalämpöpumppuja ja muita vastaavia, olisivatko ne tarkoituksenmukaisia ja tilanteen kannalta jopa voisivat mielestäni olla jossain määrin kalliimpia kuin muut ratkaisut, jos sitten kuitenkin tavoitteena on tämä kokonaisenergian säästö. Ja siis ennen kaikkea pitäisi tietysti laskea pitkän aikavälin kustannukset. Ei mitenkään mahdottomia ajatuksia. Hyvä. Ehkä tuohon kannattavuuteen vielä muutama kommentti.
Jos mietitään tämmöisiä isompia aurinkosähköjärjestelmiä, niin siellä alkaa olla sijoitettu pääomakorko reilu 10% järjestelmän takuut yli 25 vuotta. Niin periaatteessa siihen ei hirveästi edes politiikkaa tarvii. Että ei tarvitse olla vihreä kannattaakseen tätä, eli myöskin niin kuin kokouksella on intressiä pistää kaupunkirahat kannattavasti katolle niin sanotusti. No mä olisin kommentoinut vielä noin Finlandia-talon paneeleihin, että pitäisi aina 20 vuoden välein käyttää tosi päin, niin jos paljon haluaa. Kiitoksia. Tästä meillä on viimeinen yritys. Tämä, mitä tässä on aikaisemmin Oulusta rakennuspalvelun osalta, niin keissin yleisesti ottaen on hyvin tunnettu, että he tekevät hyvää neuvoa työtä siellä omakotitalorakentajille ja muillekin, mutta niin meillähän se neuvona pitää olla myös muuta, mistä mä oon niin aurinkopaneelien osalta pikkasen huolissaan, että kyllä meillä on huomattavasti enemmän vielä olisi potentiaalista kattopinta-alaa, mutta kun meillä on tietyt museaaliset arvot tässä kaupungissa, jotka ajavat kaikkien kattojen käytön niin kuin kieltämisen suhteen niin kuin merkittävästi esimerkiksi kantakaupungin alueella, me tiedetään, että me saadaan rakentaa terasseja, tai siis kattohuoneistoja eikä muita vastaavia tiettyille alueille, ne on niin sanottu verikartta kantakaupungin alueella, jotka estää sen. Niin sitä todennäköisesti samoilla alueilla myöskin niin kuin aurinkopaneelien käytön. Veikkaanpa näin, että näin siinä tulee käymään, kun meidän julkisivuvaltakunta pääsee vauhtia kertoa niin tämä tosiasia. Tämä on niin kuin valitettavaa. Et siinä vaiheessa niin kuin kaupunkikuvatkin pitää pystyä muuttumaan, kun maailma muuttuu. Et tässä niin kuin me ollaan huonoja Helsingissä ainakin oman historiamme kannalta, kun katsotaan, että pitäisi tiivistää kaupunkirakennetta, okei, ei voida rakentaa ulkohuoneista, pitäisi ottaa uusiutuvaa energiaa käyttöön, kerrotaan, että näillä ja näillä katoilla ei ole tervetulleet aurinkopaneet, koska kaupunkikuva. Toisaalta toisinpäin myös, että itse asiassa on kantakaupungissa tasakattoisessa talossa, niin pitäisi käydä ilmi, niin kyllä täälläkin näitä mahdollisuuksia on, niin sitten toiseksi niin. Yleensä sisäpihan puolelle saadaan katujulkisivuissa suojellaan paljon enemmän kuin sisäpihan. No itse asun Töölössä ja olen asunut sellaisissa korttelirakenteissa, joissa kaikkiin on ilmoitettu, että yritetään ulkohuoneistoa näihin asuntoihin. Ne ei tule pisteen. Ne on siellä verikartassa siinä luvassa, mikä aina ulkohuoneistolla on haettu poikkeusluvaksi, niin kuin minne ulkoja voidaan hakea ja nyt. Joo, Saksassa aikaa on yleisömaa. Perintä kohde keskiaikainen kirkko, jossa on aurinkosähköpaneelit katosoja. Tämä on itse asiassa asia, joka minua kiinnostaa, koska minun ymmärrys on kuitenkin ollut se, että Helsingissä on ollut positiivinen asia näihin vapaisiin hankkeisiin, mikä on tullut niin pyritty suhtautumaan positiivisesti, mutta jos minun ymmärrys tässä on väärin, niin mielellä ei se korjaa, koska tästä on käyty niin paljon poliittista keskustelua ja nimenomaan siltä kannalta, että suhtautuminen mun käsitys on, että Helsingissä lähtökohtaisesti asenne on ollut ihan hyvä, eli katon Lappeen suuntaisesti asenne. Minkälaista lupaa? Joo, kyllä minusta Helsinki tässä on ollut ihan asianmukaisesti ja kyllä kaikki nyt ymmärtää, että ihan joka paikkaan ne eivät sovi. Olen yrittänyt myydä Kultarantaa. Linnanvuoti ei ollut halunnut siihen vielä.